tilat vaikuttavat kommunikointiin. Tässä on Maria. Maria on varannut ajan erikoissairaanhoitoon. Vastaanotto on uudessa paikassa, eikä hän tiedä, minne pitäisi mennä. Marian on vaikea nähdä ja lukea kylttejä tai opasteita. Opasteet ovat myös liian korkealla ja niitä on hankala havaita. Hetken kuluttua Maria löytää itsensä sairaalan sisäkäytävältä. Mutta hän ei saa selvää sisällä olevista opasteista, eikä hän tiedä, minne tulisi mennä. Minne minun pitää nyt mennä? Selkeät ja ymmärrettävät opasteet auttavat kaikkia asiakkaita oikean paikan löytämisessä. Kielellisesti saavutettavassa tilassa on myös hyvä valaistus, riittävät kontrastit, kuvia, hälytön äänimaisema, kohonumerot painikkeissa ja pistekirjoitukset. Kaikkien pitää voida asioida tasavertaisesti yhteisissä tiloissa kielestä riippumatta. Usein kalusteet kuitenkin sijoitetaan vain puhutun ja kirjoitetun kielen käyttöä varten. Myös viittomakielisen keskustelun on onnistuttava ja keskustelukumppaneilla on oltava hyvä näköyhteys toisiinsa. Tiloissa pitää pystyä käyttämään myös erilaisia kommunikoinnin apuvälineitä. Myös tulkkaus tarvitsee tilajärjestelyjä etäyhteydelläkin. Sairaanhoitaja kävelee käytävällä ja huomaa Marian. Hoitaja neuvoo Mariaa seuraamaan lattiaan maalattua oranssia viivaa, joka johdattaa hänet ilmoittautumispisteelle. Viiva lattiassa on koholla ja sitä voi seurata valkoisella kepillä. Pysähdy pohtimaan. Pitäisikö työtilasi järjestellä kaikille asiakkaille sopivaksi? Voiko työtilassasi kommunikoida tasavertaisesti kielestä riippumatta? Voisiko työtilojen uudelleen järjestelyssä kuulla asiakkaita? Onko opastus työpisteellesi selkeä, ymmärrettävä ja looginen kaikille asiakkaille? Video on tuotettu hankkeessa Ydinasia, kielellinen saavutettavuus sosiaali- ja terveyspalveluissa. Hankeaika 1.2.2021-31.12.2022. Hankerahoitus. Euroopan unioni, Euroopan sosiaalirahastot, kestävää kasvua ja työtä 2014-2020, Suomen rakennerahasto-ohjelma. Rahoittava viranomainen. Etelä-Savon elinkeino-, liikenne- ja ympäristökeskus. Hankekumppanit. Humanistinen ammattikorkeakoulu, Savonia ammattikorkeakoulu, Kuopion kaupunki, Siilijärven kunta. Käsikirjoitus. Tanja Gavrilov, Minna-Kaija Kortelainen, Soili-Maria Korhonen, Marjukka Nisula, Aatu Saali, Sanna Soininen. Tuotanto. Brainy Day Visual Oy. Julkaisija. Humanistinen ammattikorkeakoulu ja Savonia ammattikorkeakoulu.